Mä tilasin Tiimusta pelikortteja. Se oli joku päälle euron random paketti pelikortteja, random pick. Siinä luki ja mä ajattelin, että sieltä tulee semmosia tavallisia pelikortteja. Mutta ei, sieltä tuli tämmösiä pelikortteja. Syntisiä, esineistäviä pelikortteja, syntisiä pelikortteja. Ja mä ihmettelin, että mitä vittua, ei saatana, tää on joku tämmönen poistoerä. Ja mua nauruttaa kaikista eniten tässä se, että tää lukee numero 6012. Onks näitä tehty näitä pornokortteja 6000 erilaista eri kuvilla? Onks tää joku juttu, ihmiset? Avataan nämä pelikortit. Kattokaa, syntiä. Oo. Eikö siis syntiä. Ja te tiedätte, mitä syntisille asioille tehdään. Ne lopetetaan kesken kaiken. Pitää tuhota kaikki synti. Ja näin sen minä teen. Siitä ensimmäiset syntiset kortit. Noin. Nää on varmaan niin paskaa laatu, että nää menee ihan käsiin. Joo, menee käsiin. Sinne vaan kaikki bikinikuvat ja alusvaatekuvat. Sinne vaan samaan kasaan. Mitäköhän jäteyhtiö meinaa, kun siellä on täynnä tämmösiä roskia, mutta no, sen kun siinä näkee. No tää on aika hyvä. No ei, syntistä. Ei oo hyvä. Eiköhän se siitä riitä. Älkää ostako näitä synttisiä kortteja. Uskokaa Jeesukseen Kristukseen. Aamen.